Miten tämä edesauttaa nuoria, että pelaatte Fortnitea täällä? Mietitään sitä, että meillä on vajaa 500 ihmistä tällä hetkellä liveessä. Meitä on 2 poliisia tässä. Me ollaan keskustelemassa täällä nuorten kanssa ja ylipäätänsä kaikkien kanssa, joita siellä on. Jos on kysymyksiä, niin meidät voi tavoittaa suoraan tässä. Sitten myöhemmin tapahtuman jälkeen. Lisäksi meillä on näitä moniammatillisia striimejä, missä meidän ankkuritiimiläiset mukana, jossa pääsee suoraan juttelemaan vaikka sossujen kanssa. Nuorisotyöntekijä tai psyksaika. Että jos on mielen kanssa jotain ongelmaa. Itse koen ja tiedän, että tämä auttaa nuoria tosi paljon. Ja mä oon tehnyt itse nuorten parissa töitä ankkuritiimissä noin 5 vuotta. Olen tehnyt kentällä sitä kenttävalvontaa, nuorisovalvontaa, sitten olen tehnyt esitutkintaa, suorittanut siellä nuorille puhutuksia ja näihin liittyviä asioita. Viranomaisten pitäisi olla enemmän läsnä ja tuoda sitä ihmisyyttä sitten sinne nuorille. Sitä me yritetään myös tällä tuoda. Jos joku kokee, että tämä ei edesauta mitenkään, niin se on ok, mielipide. Mutta se, että itse koen, että edesauttaa tosi paljon. Ja hei, menikö meillä 500 rikki? 529. Hei, iso kiitos. Wow.